Moi! Nimeni on Jaana. Olen puhevammaisten tulkki ja kommunikaatio-ohjaaja. Työskentelen Pohjanmaan alueella. Minulla on kokemusta muun muassa opiskelutulkkauksesta sekä tulkkaamisesta erilaisissa asioimistilanteissa. Tutuimpia kommunikaatiomenetelmiä minulle ovat tukiviittomat sekä kuvakommunikaatio. Ja opettelen mielelläni myös uusia menetelmiä. Työssäni parasta on sen monipuolisuus sekä yhteinen kommunikoinnin ilo. Olen luonteeltani rauhallinen ja kannustava. Vapaa-ajalla tykkään soittaa pianoa ja laulaa sekä tehdä käsitöitä. Toivottavasti nähdään pian. Moikka!